Rakastavan myötätunnon meditaatio ekokriisin aikaan. Asetu mukavaan, rentoon asentoon. Voit aloittaa harjoituksen hengittämällä hetken aikaa rauhallisesti. Kohdista katseesi alaviistoon tai sulje vaikka silmäsi, jos se tuntuu sinusta hyvältä. Voit myös pitää toista kättä rintakehälläsi sydämen kohdalla ja osoittaa sillä tavalla myötätuntoa itsellesi. Tuo ensimmäiseksi mieleesi joku sinulle läheinen ja rakas perheenjäsen tai ystävä. Mieti, miten tämä läheisesi, kuten kaikki muutkin ihmiset maapallolla, haluaa elää onnellista, hyvää ja merkityksellistä elämää. Kerro hänelle hiljaa mielessäsi. Toivon sinulle onnellista ja merkityksellistä elämää. Toivon sinulle hyvää oloa ja turvallisuutta. Toivon, että olet ystävällinen itsellesi. Toivon sinulle mielen rauhaa. Keskity seuraavaksi itseesi. Sinä, kuten tämä läheisesi ja kaikki muutkin ihmiset, haluat elää onnellista, hyvää ja merkityksellistä elämää. Kerro itsellesi samoja asioita, mitä äsken toivoit läheisellesi. Toivon itselleni onnellista ja merkityksellistä elämää. Toivon itselleni hyvää oloa ja turvallisuutta. Toivon, että voin olla ystävällinen itselleni. Toivon itselleni mielen rauhaa. Toista nämä lauseet vielä kerran hiljaa mielessäsi. Jäädään tähän hetkeksi. Tuo sitten mieleesi koko maapallo. Mieti, miten sitkeä ja elinvoimainen luonnon kokonaisuus on ja miten ihmeellisiä sen erilaiset ympäristöt, metsät, arot, jäätiköt, meret, joet ja vuoristot. Mieti, miten sinä ja läheisesi olette pieni osa tätä maapallon kokonaisuutta. Maapallo kamppailee nyt monien ympäristöongelmien kanssa, joiden vaikutuksia sinäkin joudut kokemaan. Tuo mieleesi, että toivot hyvää itsellesi ja koko maapallolle näiden vaikeuksien kanssa eläessä ja niitä korjatessa. Toivo hyvää koko maailmalle, myös kaukana oleville ihmisille ja muulle luonnolle. Kerro maapallolle ja sen asukkaille. Toivon meille kaikille onnellista ja merkityksellistä elämää. Toivon meille lisääntyvää hyvää oloa ja turvallisuutta, vaikka elämmekin ympäristöongelmien keskellä. Toivon meille yhteistyötä näiden ongelmien ratkaisemiseksi. Toivon meidän kaikkien olevan ystävällisiä itsellemme.
Toivon meidän kaikkien olevan ystävällisiä toisillemme. Toivon meille mielen rauhaa. Siirrä lopuksi taas huomiosi hengitykseen. Hengitä muutamia rauhallisia hengityskiertoja omassa luonnollisessa tahdissasi. Avaa sitten vähitellen silmäsi ja palaa siihen ulkoiseen tilaan, jossa olet. Kiitä itseäsi meditaatiohetkestä.